Suomen sodat ovat aihepiiri, jota on käsitelty peleissä myös ulkomaisissa. Varsinaisesti yksi ensimmäistä vakavista merkkipaalusta oli Steel Panthers-sarja, jossa saattoi taistella Suvannon taistelua tai Raatteentien taistelua. Ja peliä kehitettiin myöhemmin eteenpäin, eli siitä on olemassa ilmaislevitteisiä versioita, World of War. Siinä voi esimerkiksi Raatteentien taistelua kokeilla. Mutta World of War ja World War II, mikä on toinen vastaava peli, niin vaatii vähän ne ylimääräistä vaivaa, että ne saa toimimaan uusimmissa Windowsissa. Varsinaisesti ainoa talvisota selkeästi käsittelevä peli on suomalais-venäläinen talvisota Icy Hell-niminen tietokonepeli, joka sekin on strategiapeli, mutta joka sisältää ainoastaan yksin pelimahdollisuuden. Steel Pantherin etuunahan on nimenomaan peli kavereita vastaan. Ohjelman muokkauksia eli modeja on kuitenkin tehty pitkään. Ja yksi mieleen muistuvimmista peleistä on moderniin sodankäyntiin keskittyvä Operation Flashpoint, johon Suomi-modin myöhemmässä vaiheessa tuli talvi- ja jatkosota mukaan. Ainakin reserviläisten olen kuullut kiittelevän talvisotatehtäviä nimenomaan niiden autenttisuuden puolesta. FDF-mod on sikäli hauska, että siinä voi halutessaan myös sekoittaa modernia ja toisen maailmansodan aikaista kalustoa keskenään. Modernien nettisotapelien isä Battlefield 1942 julkaistiin marraskuussa 2012 ilmaislevitteisenä. Eli jos haluaa lanit pitää, niin se on erinomainen vaihtoehto. Ja siihen on ollut saatavilla pitkään ilmainen ohjelmanmuokkaus FinWars. FinWars muuttaa Battlefieldin sääntöjä ja tuo uudistuksia sekä todellisella rakkaudella tehtyjä kenttiä Talvi, Jatko ja Lapin sodasta. Pelin tekijöiden mukaan se on kunnianosoitus sotaveteraaneille. Tähän ohjelman muokkaukseen julkaistiin myös viimeisen päivityksen jälkeen vielä uusi päivitys 2011, joten sitä tuetaan edelleen. Myös kakkososa on suunnitteilla, mutta tällä kertaa suomalainen Iceflake Studio aikoo itse tehdä pelimoottorin. Itsenäisyyspäivänä FinForcen serverille saapuu aina joukoittain ihmisiä. Tämä kertoo siitä, että nykysuomalaiset haluaa muistaa sotien veteraaneja ja sitä hintaa, millä itsenäisyys on lunastettu. Hyvää itsenäisyyspäivää!